Nyt mä kerron teille lisää. Eli minä osallistun tosissaan tässä karaoken Suomen mestaruuskilpailun semifinaalissa olla mukana. Eli ilmoittaudun alkukarsinoissa oli mahdollista osallistua tammikuun, helmikuun, maaliskuun, huhtikuun ja toukokuun erässä. Minä osallistun tammikuun ja helmikuun erässä, mutta silloin en päässyt. Mutta nyt toukokuussa ilmoittaudun mukaan uudestaan, niin nyt tällä kertaa ketkä se eniten tykkäyksiä ehdokkaat oli Jyrki Ikonen, minä, Maaret Maato Grenberg ja Manna Lähtemäki. Ja oli siellä muuta. Sanna-Maria Mäkinen pääsi myös videolla. Ja terveisiä, ketkä te olette jo aiemmin päässeet tässä kilpailussa jatkoon. Uskomatonta, voitteko kuvitella? 500 laulajaa osallistui alkukarsintaan ja heistä noin 200 pääsi semifinaaliin ja minä olen heidän joukossa.